2017 Pellon poikkinainti ajot A-finaali. Kaikki aikaa tulee valmiina. 10 sekunnin taulu näytetään. Lähettäjä menee koppiinsa. Pehkonen kiertää tulevan kaavan paikalla. Pääsee kuin kakkospaikalle perässä samalla nousulla. 87 siinä, mutta se yhteen Hastinen. Nyt on tiukat paine. Hastinen jää kolmospaikalle. Pehkonen pystyy nousemaan sieltä sitten tiukan päivän jälkeen kakkospaikalle, kun Niko Mattila jatkaa kärkikuljettajana. Pehkonen kakkosena. 79 Seppälä Jussi on siellä kolmospaikalla. 87 Hastinen neljäntenä. Lentoppu on siinä viidentenä. Akuahonen kuudentena. Roope Rinta on sitten peränpitäjä tässä vaiheessa. Tero Hattinen.